perillä. Tervepä terve. Jari täällä taas. Nyt olisi tarkoitus tehdä vaellusvideo. Ollaan tultu Tiilikan kansallispuistoon. Tarkoitus viettää täällä 1 yö. Mennäs kattoo tänne infopisteelle. Eli nyt ollaan Sammakkotammella. Tarkoitus olisi lähteä Uiton kiertoa pitkin Uiton kämpälle kattoo mitä siellä tapahtuu. Sitten jatkaa tänne. Tosta ei ikävä kyllä pääse läpi. Korjaan yli. Et varmaan jatketaan ihan tonne Pohjoisniemeen ja Kosevoon asti. Ja sitten tulla takas. Käydä vähän kattoo mitä tuolla on. Ja sitten eri reittiä takas Sammakkotammelle. Semmonen. 1 yö. 2 päivää. Tällä kertaa en oo yksin. Tyttöystävä on mukana. Minna on sen nimi. Sää on pilvinen. Pari edellistä päivää on vaan satanut vettä. Saa nähdä miten tänään käy. Tuolla on esimerkiksi aika tummaa pilveä. Ei muuta kuin rinkka selkää ja menoksi. Kyllä se aurinkokin näköjään paistaa. Sano moi. Moi. Täällä olisi jotain esitteitä. Vessapaperi. Vasta laittaa, että Minna ja Jari lähtivät tästä. Onko se nyt Kosevalle yöpymään? Joo, kirjoitetaan sit jotain kun tullaan takaisin. Virvatuuden polku. Metsäkartano. Niin, eli tuolta me vissiin tullaan sitten huomenna takaisin. Makeet pitkospuut. Aika freesit. Mut me lähdetään tänne. Uiton kierto 7 kilsaa. Venäjän hiekalla 4. About. Mut me halutaan käydä Venäjän hiekalla vissiin. Joo, käydään. Se on kuulemma hieno paikka. Joo. Näit sä? En tiedä mikä liian. Ainakin sillä on isot sarvet. Järjettömän pitkät. Me ollaan tossa. Niin, Sammakkojärven toisella puolella. Niin. Ai niin siinä on Autiojärvi seuraava. Toivottavasti ei nyt satas. Täällä on. Kyllä senkin kanssa pitää sitten vaan pärjätä. Kävellään tässä toista lampea pitkin, eli Autiolampea. Sen jälkeen päästään Venäjän hiekalle. Ei oo paljon matkaa. Siellä pitäisi olla joku silta. Se voi olla ihan makea. Aika lämmin tulee. Tästä tulee aika lämmin. Vaikka mulla ei oo kuin 2 paitaa. Mä just kans mietin, että pitäisikö muuttaa tääkin pois. On täällä kyllä nättiä. Vähän liian helppopulkunen reitti. Tämä on oikeastaan mun jalalle nyt tosi hyvä.
Eli nyt ollaan tuolla. Käräittää rinkat tonne ja toi pitää ainakin käydä kattoo. Se on jonkinlainen nähtävyys. Suoraan edessä on se silta. Se on aika kivan näköinen. Täällä on pistetty aika hyvin nämä kaikki uusiksi. Aika iso sudenkorento tässä. Useampi. Vähän ei. Uiton kämpälle päästiin noin tunnissa. 3,4 kilsaa. Tosi hieno paikka. Oh. Se on Tiilikka. 2 iillä ja 2 koolla. Joo. Mä oon sanonut koko ajan Tilikka. Joku jättänyt sytkärin tänne. Otetaan mukaan. Kävelen tästä nyt vähän takaisinpäin. Risteykseen. Käydään katsoa minkälainen paikka on Venäjän hiekka. Pistetäänkö muistiin, että täällä on todella hyvät telttailualueet ja sitten saa tänne riippumattojakin. Ja kannattaa tosissaan tulla ihan kesällä uimaan. Pistää tuohon pienen tulen ja lämmittelee siinä sitten. Tuossa on huussi ja puuvaja taas. Näyttää hauelta. Täällä on vessapaperiakin. Tarviiko käydä? Ei ihme, että tämän nimi on Venäjän hiekka. Ja rantapohja, hiekkapohja. Ei voi sanoa, että vau. Semmonen oli Venäjän ranta. Semmonen oli Venäjän hiekka. Hienot rantahiekat. Niinku hiekkarannat. Venäjän rannat, hiekat ja kaikki ihan sekaisin. Mitäs 2 peukkuu ylöspäin, alaspäin? Joo, Minna antaa peukkuu. Minussa olisi lihavihannespata Real Turmaatilta. Mitäs Real Turmaatin lihavihannespata saa arvosanaksi sitä möttis lounaan? Tää oli aika hyvä. Toimii. Sopivan suolainen ja mausteinen ja sitten kuitenkin semmoinen perinteinen. Se ei ole liian omituinen tai erikoinen. Aika perus. Joo. Mut hyvä se. Mitäs tässä oli? Perunaa, naudanlihaa, rypsiöljy, lanttu, porkkana, sipuli. Lihan perunahiukaksi. Tää on enemmänkin siis juures lihapata. Tai lihajuurespata kuin lihajuures.
kaikki juureksi. Olemme tyytyväisiä. Kyllä. Nyt on mahat täynnä. Kameran akku vaihdettu. Pakattu. Lähdetään taas eteenpäin. Lähdettiin siis tuolta Uiton kämpältä kohti Tiilikan autiota. Tuolta tulee kyllä niin tummaa pilveä, että voi olla, että kastutaan. Mutta ei se mitään. No ainakin reitti on helppo. Ei tarvitse paljon suunnistaa. Nyt ollaan Tillikan autiolla. Täällä pitäisi olla kyykäärmeitä. Ainakin jos on lämmin päivä. Hyvä tuoksu. Niin, no täällä on tää autiotupa. Ollaanko tässä hetki vai? Ei hirveän kauan. Joo. Ei toi nyt niin hirveä pahalta myrskyltä näytä, mutta hirveä tuuli. Kyllä on ollut vaihtelevaa säätä. Se on ihan kiva. No joo. Se oli semmonen lyhyt sadekuuro. Voi olla, että sieltä tulee lisää. Jatketaan Pohjoisniemeen. Tää on kyllä tosi hämmentävä, että on hiekkarantaa. Aina silloin tällöin. Sateen lisäksi kuultiin, kun ukkonen jyrisi äsken tuossa vähän matkan päässä. En välttämättä haluaisi ukkoseen. Enää pari kilsaa, niin ollaan järven toisessa päässä. Mulla siis on kengät, missä ei ole mitään vedenpitävää kalvoa, koska on kesä. Asiat kuivuu, asiat tulee märäksi anyway. Mä panostan hengittävyyteen ja nopeasti kuivumiseen enemmän kuin veden kestävyyteen. Kunnon tuuli. Minnalla on perinteiset vedenpitävät. No mä menen tosta sivusta kyllä. Hyvin. Ei kun täältä. Sadekuuro jäi taakse ja nyt paistaa aurinko. Majava perhe.
Nyt jää Pohjoisniemi taakse. Edessä olisi Kosevon alue. Siellä on autiotupa ja leiriytymisalue ja huussi ja tulentekopaikka. Siinä olisi 1,6 kilometriä. Onko vesi hyvää? On. Joku tanniini siinä maistuu. Rauta. Ollaan kohta Kosevassa. Vai Kosevalla. Lämpötila laski äkillisesti, joten laitoin fleecin päälle. Voin sanoa, että jalat on vähän kosteahkot. Ei nyt ihan rusinat, mutta kyllä niistä pikkuhiljaa tulee semmoset. Ja sukat on vähän kosteet. Ei niin märät kuin mä aluksi luulin. Että ne on varmaan kuivunut tossa pikkuhiljaa. Kengätkin alkaa kuivumaan pikkuhiljaa. Mut jos miettii vaikka sitä, että satais puolet päivää tai koko päivän, niin se on ehkä toisenlainen tilanne taas se. Pitää ehkä lukea enemmän tästä wet feet periaatteesta. Pitää jossain vaiheessa tehdä sellainen ihan virallinen video, tai osuus, missä kiittää kaikkia muita ihmisiä, jotka on innostanut ja inspiroinut lähteä tekemään mitään tämmöistä. Mikäs sulla on fiilis siellä? Nyt kun taas pääsi liikkeelle, niin aika hyvä. Nyt ollaan Kosevalla. Eli tuolla. Tultiin jostain täältä. Käytiin Venäjän hiekalla. Pohjoisniemessä pieni tauko ja tuolla pieni tauko ja kohta tullaan tuolla. On kyllä tuotu hienoa klapia. Sahattu just oikein pituiseksi. No oho. Täytyy sanoa kyllä, että harvaanpa sitä tällaisessa vessassa tulee istuttua, että täällä on kaikki mahdollinen. 2 vessapaperirullatelinettä. Joo. Muovijätteen paikka on täällä. Ai niin, mä oon nyt jo 2 kertaa unohtanut jättää mun muovijättä. Noniin. Ehkä se nyt onnistuisi. No joo. Ollaan nyt oltu täällä Kosevossa jonkun aikaa. Syöty iltapala. Ja mitäs mun piti vielä sanoa? Ollaan menty siihen autiotupaan. Lämmitettiin kamina. Minnalle tuli aika kylmä, niin se saa siellä lämmitellä. Joo, kyllä täällä jo tippoja tulee. Tosi kiva maja. Täällä tulee pari tippoja. Miksi paleltaa? Mä luulen, että kaikki alkoi siitä, että me joutui päiväkahveen. Mulle tuli pään särky, jonka jälkeen mä jämähin paikallani istumaan ja ennen kuin huomasinkaan, niin mulla on kauhean kylmä. Ja nyt sitten tässä sitä kylmyyttä yritämme jollain tavalla saada pois. Mä sanon, että tää kämppä on kyllä kohta niin kuuma, että mä en voi olla täällä. Et ei enempää puuta, kiitos. Juodaan ne kahvit, niin katsotaan miten käy. Eiköhän tää päivä ollut tässä. Mä en edes tiedä mitä kello on, ei huita kattoa. Väsyttää. Riippumatot odottaa. Katsotaan huomenna uudestaan. Päivät.
Heräsin vähän etuajassa. Mä päätin tulla tänne tekemään kiehisiä. Siltä varalta, että Minna haluaisi lämpimään. Kävi eilen yrjäämässä. Taisi olla ihan monen tekijän summa, mutta ei mitään myrkytystä tai huonoa ruokaa eikä sellaisesta vedestäkään. Siis juomavedestä. Kuulemma helpotti. Seuraavaksi oli aamupalan vuoro. Sitten lähdetään pois. Aamupala on syöty. Me ollaan melkein pakattu. Katsotaan mitä kello on. 10.49. Jos me herättiin 7 maissa. 7 maissa 8 sä herätit. 8 maissa? Herätinkö? Joo. Okei, 8. Ja tultiin semmoisen lopputulokseen, että Minna on nyt vähän kipeä. Joo. Ja kevennetään hänen rinkkaa mahdollisimman paljon. Mun rinkka on sitten mahdollisimman raskas. Tänään mennään aika nopeasti vaan pois parkkipaikalle takaisin. Semmonen reissu tulossa tällä kertaa. Tää on vähän semmonen harrastus, että tämän kanssa on pakko pystyttävä... Mitä sanaa nyt etin? Improvisoimaan. Mukautumaan. Ei kannata vaan olla hirveän itsepäinen. Ei kovin kiva olo edelleenkään tänä aamuna. Sanotaan nyt näin, että on parempi kuin eilen. Ai kauheeta, joku itikka kävi paremmassa. Pistetäänkö myrkkyä? Joo, laitetaan vaan sitten kun lähdetään. Joo. Nyt lähdettiin kävelemään takas autolle. Moraali on vähän alhaalla. Mutta on se ollut alempana. Taas tuulee kyllä. Jonkun verran. Sopiva keli mulle. Meidän suurin toive nyt on se, että ei sataisi, koska ainakin täältä Pohjoisniemeltä Koirakivelle asti ne pitkospuut ne on tosi liukkaat, jos ne vähänkin märät, ja osa on ihan lahonnut. Taivas ei kyllä lupaa mitään meille, mutta pari hassua kuuroa tullut aamun aikana. Ehkä se tästä. Ehkä se tästä vielä. Onks fiiliksi Kosevan autiotuvasta? Ihana. Söpö, pieni. Lämmin. Lämmin kuin mikä. Melkein sais saunan siitä. Tunnelmallinen. Kyllä. On nää vähän märät vielä. Aika liukkaat. Tullaan takas tähän Majavan kotialueelle. Toivottavasti ei törmätä vihaiseen Majavaan. Tää on nyt se toinen ampparipesä, mikä me ollaan löydetty puusta pudonneena.
Onkaan vaan tuullut niin kovaa. Minnan kevennetty rinkka toimii. Päästään täältä ehkä poiskin. Ja mulla on aikamoinen taakka tässä. Mutta ei liian paha. Olemme nyt tässä Tilikkajärven vastaran. Olemme nyt tässä Tiilikkajärven toisella puolella, kun mistä lähdettiin. Aika nopeasti tultiin tänne. Tullaan taas kohti jossain vaiheessa siihen Täyssenen rauhan rajakivelle. Tiilikka on aikoinaan ollut Ruotsi-Suomen ja Venäjän välistä rajaseutua. Ymmärtääkseni se kivi on merkannut jonkun rajan ja se on siellä edelleen. Mun mielestä ne oli pahimmat ne mitä tuolla aikaisemmin. Tää on se pahin. Oho. Nää on tosi liukkaat ja mädät. Mistähän me tultiin eilen tästä? Pelottaa. Noiden kivien kohdalla kulki aikoinaan Ruotsi-Suomen ja Venäjän välinen raja-alue. Toi rajakivivyöhyke, mikä tuolla on, niin yhteen niistä kivistä on sitten tää rauhan rajan merkki kaiverrettu, eli se kansallispuiston merkki, niin mikä on tähän tehty, niin siinä on esimerkiksi kuvattu se, mitä siinä kivessä lukee. Vähän heiluvat pitkukset. On nämä paremmat kuin ne toiset. Tänne pitäisi saada lisää kävelijöitä, niin nämä menis paremmin maahan kiinni. Joo. Nyt jos joku harkitsee Tiilikkajärvelle, Tiilikan kansallispuistoon, Tiilikkan kansallispuiston tuloa, tänne vaan. Ollaan tässä nyt istuttu hetken aikaa vetämässä happea. Tuolla on tumma pilvi. Just tässä kohtaa paistaa aurinko. Kohta se menee pois. Sitten tuleekin vähän isompi pilvi. Saavuttiin nyt tänne Tiilikan aukiolle. Ja lounaan paikka. Mä kuulin kuinka maha kurni. Tää on ehkä meidän suosikki. Sitä on syöty aika monta kertaa. Se vaan on niin hyvä. Sitten on tämmönen kahvi. Strong taste. Kun ei pistä liikaa vettä. Ja sitten palanpainikkeeksi pari salamis. Red chili. Ne kun vetästään, niin vyörytään täältä alas.
Tällä reissulla ollaan taas käytetty tätä Platypuksen Gravity Works vesifiltteriä. Toimii painovoimalla ja eipä tarvitse aina keittää vesiä ja juoda kuumaa vettä. Tää on vaihtoehtoinen pala. Se on aktiivihiilisuodatin. Oli niin halpa. Oli pakko. En mä nyt tiedä, onks... Ei oo totta! Sammutinko mä sen? Mä olisin halunnut vähän neuvottaa sitä, mutta ei. No niin, tervepä taas. Ollaan täällä Tilikan autiolla. Ollaan syöty ja juotu hyvin. Tuolla päin on lähde. Ollaan otettu sieltä vettä. Kilsan päässä on uitonkämppä taas. Ja tää on aika kiva tää autio. Mitähän täällä olisi 12 astetta enää? Uiton kämppä jää tosiaan taas taakse. Edessä alkaa 3,5 kilometriä matkaparkki paikalla. Ollaan siis Uiton kämpällä. Lähdetään eri reittiä takas kuin mitä tultiin. Se on vähän pidempi, mutta näköjään todella pitkälle pitkostettu. No niin, lähtiessä Uiton kämpältä kello on 16.20. 3,5 kilsaa määränpäähän. Katsotaan mitä menee aikaa. Tosi tyyni keli. Mäkin joudun laittaa fleecin ihan päälle, ettei tullut kylmä. Ainakin täällä on hienot pitkokset. Vanhat pitkokset taas. Vai että mun kenkäkokeilun fiilikset? No nyt ne on taas ihan kuivat kyllä. Sukatkin kuivas nopeasti. En osaa sanoa. Sulla on vissiin ihan kuivat ollut koko ajan. Joo, kyllä. En osaa sanoa. Kyllä mun mielestä hengittää paljon paremmin kuin mun Gore-Tex-selliset kengät. Pitää vähän lukea enemmän aiheesta. Joo. No, kuulostaa kuitenkin siltä, että sä et oo ihan ranteet auki niiden kanssa. No en oo ranteet auki. Uiton kierroksen itäinen puolisko on siis harjuja, mäntymetsää, kangasmetsää ja soita. Välillä hyvin vetistä suota. Hyvin paljon. Mikä toi oli? Suovilla? Tupasvilla. Tupasvilla. Siis täällä on tosi paljon tupasvillaa. En tiedä onko se merkki hyvinvoivasta suosta, mutta toivottavasti olisi. Se on aika makeen näköistä. Alamme lähestyä pikkuhiljaa Sammakkotammea. Paikka, josta eilen lähettiin.
Täytyy olla ihan vielä siellä, mutta ei tästä pitkä matka enää ole. Mitähän meillä on tullut kilsoja? Niin. 35 kilsaa per niinku yhteensä. Häh? Siis 35 kilsaa yhteensä. Ei kun 25. 25 yhteensä. Jaha. 0,6 jäljellä. Uiton vene. Se on Metsäkartanolla mennä käynyt, mutta toi Pumpulikirkon hiidenkirnu on hieno. Ja Pankalammen laavulla mä oon ollut yötä. Okei. Se on hieno. Niin, siis Pumpulikirkon hiidenkirnu on kuulemma talvella näkemisen arvoinen. Joo, sit tulee kuin alttari. Siitä syystä se on saanut nimensä Pumpulikirkko. Se on siis puolikas haljennut hiidenkirnu. Se on aika makeen näköinen. Mulla on eräkuvia siitä olemassa. Yöunet on jäänyt vähän lyhyiksi, koska me ollaan oltu iltaisin yleensä hereillä aika kauan tekemässä asioita ja nautiskelemassa maisemista. Täytyy ehkä panostaa ensi kerralla siihen, että lähtee aikaisin, menee nukkumaan aikaisin. Ja siihen haukatus siihen kohtaan, no just näin. Olisiko Sammakkojärvi oikein? Kyllä. Tällä hetkellä mennään jossain täällä puolen kilsan päässä Sammakkoniemestä. Varmaan pitkospuita loppuun asti nytkin. Uskaltaisin väittää. No niin, eli tää vaellus alkaa olla tässä. Ollaan allekirjoittamassa vieraskirjaa. Tiilikkajärven kansallispuiston vieraskirjaa. Tänään on vissiin 26.6. Joo. Katsotaan kuinka nopeasti me tultiin se 3,5. Vähän reilusti tunti. Tunti 10 minsaa. Siinä oli hyvä tauko kyllä yhdessä vaiheessa. Ja paljon kuvausta. Paljon kuvausta. Ei hassumpi tahti. Aika helppo maasto. Mä sanon, Yökosevalla oli oikein mukava. Yllätyimme kansallispuiston puitteista. Joo. Kiitos seurasta. Nähdään ensi kerralla. Nähdään. Noniin. Nyt sitten lähdetään.